Terve! Tällä videolla käsitellään veden pintajännityksen tutkimista. Veden pintajännitys tarkoittaa vesimolekyylien välillä olevaa voimaa. Olet varmaankin joskus kokeillut laittaa vesilasin mahdollisimman täyteen. Viimeisiä pisaroita laittaessa vesi pullistuu jo lasin reunojen yläpuolelle, mutta pysyy silti kasassa. Tämä on pintajännityksen ansiota. Vedellä on suuri pintajännitys ja sitä voi tutkia asettamalla erilaisia esineitä veden pinnalle. Täyttäkää vesilasi tai jokin muu astia vedellä ja asettakaa veden pinnalle yksitellen erilaisia esineitä. Kokeiltavia esineitä voi olla esimerkiksi nasta ja klemmari. Käyttäkää mielikuvitusta. Kokeilkaa laittaa pieni määrä astianpesuainetta veteen ja katsokaa, miten se vaikuttaa. Pintajännitystä voi kokeilla myös lisäämällä astiaan vettä pipetillä tippa kerrallaan niin pitkään, että pintajännitys rikkoutuu. Tutkimisen iloa!